Isot onnittelut voitosta tästä pelistä. 4-2 voitto Ossi vastaan. Miten itse näette peli? Aika monen taisteluvoitto tänään joukkueelta. No joo, todellakin taisteluvoitto. Että ihan piru ylpeä jätkistä, että osoitti tänään kovaa luonnetta. Ja pelistä näkyi se, että isot panokset. Että aika varovaista oli puolia toisiin ja me ei ehkä onnistuttu löytää sit semmoista rytmiä, missä me ollaan parhaimmillaan, mutta kolmas erä oli sitten taas siltäkin osalta parempaa ja isot pinnat. Mitä tuossa vikalla erätaivolla käytiin läpi? 1-2 tilanteessa vikaan erä ja lopputulos 4-2. No ei siellä mitään hokkuspokkustemppuja tehty. Et puhuttiin tosi paljon rohkeudesta ja siitä, että vaikka isot panokset, niin nautitaan tästä hommasta ja uskalletaan pelata. Että jotenkin jäi semmoinen tunne ekan kahden erän jälkeen, että meillä on aika paljon reservissä ja onnistuttiin oikeinkin hyvin. Koko joukkueella tosi iso onnistuminen. Nemo Sipilä pelasi erinomaisen pelin tänään maailmassa. Pakko nostaa vielä tuossa vikaserässä Daniel Tenhonen. Iso osuma, teki kipeätä, vajaa minuutti kaveri taas kentällä juoksemassa täysin. Joo, se on, mitä tuohon nyt sanoisi, osoittaa sitkeyttä ja kertoo niinku tosi paljon myöskin meidän joukkueessa tällä hetkellä, että kyllä se jokainen on sitoutunut paiskiin hommiin ja vaikka pikkasen sattuu, niin kuitenkin halutaan pelata logolle ja halutaan pelata tälle jengille ja se näkyy tänään. Nyt sitten hetki taukoa peleistä ja katsotaan, että käännetään kohti TPS-peliä. Miten lähdetään valmistautumaan tuohon matsiin? No varmaan alkuviikko niin vähän parannellaan, että siellä erinäisiä vammoja on. Mutta tämä on myöskin meille nyt hyvä hetki harjoitella, että ei ole ihan älyttömästi pystytty ehjiä treeniviikkoa vetää, että on pelattu 2 peliä viikossa, niin se rajoittaa harjoittelua. Nyt meillä on hyvä sauma tässä treenata tiettyjä pelillisiä juttuja, mitä sitten mahdollisesti saataisiin näkyä Tepsiä ja Inkkareita vastaan. Kiitos paljon haastattelusta, vielä isot onnittelut voitosta. Kiitos paljon.